Oleta tällä kertaa ne äänet vähän kovemmalle. Olisiko puoliväli niinku ihan hyvä? Fucking kidding me, taas! Sen takia mä ajattelinkin vetää tätä saamua ystävyn, koska vittu mä en oo sitä ennen vetänyt ja tän ehkä kuitenkin aamuna mitä mä teen? What the fuck? Mä teen. Miksi mä menin siihen ylös, mä kuolin vittu sen takia? Tau! Lol. We'll be right back.
Joo. Sieltä 10 staaria. 23 lol. Shaun the sheep, he's Shaun the sheep. He even mucks about with those who cannot bleat. Keep it in mind, he's one of a kind. Oh, life's a treat with Shaun the sheep. He's Shaun the sheep, he's Shaun the sheep, he's Shaun the sheep. Oi, siinä. 23 attempttia. Aika paljon easy demonia. He's Shaun the sheep. He's Shaun the sheep. He's not afraid to make the intellectual leap. Ja käykää pelaamassa Ultrakuntaa. Tää on hasukenttä. Mä näytän tästä vähän. Ja mutta siinä se on. No niin. Joo, läpi. Joo. He even mucks about with